Kyllä vaan. Tämmönen pikkuinen kommenttien lukuosio. Tässä taas kaikki niin rakastaa mua. Te rakastatte ihan hirveästi nähtävästi mua. Te ylilaudan väki. Tää kysyy aika hienosti tää, että mitä pahaa tuo transu on teille tehnyt? Eri asia, jos raidaatte jotain eläinrääkkääjää TMS, mutta miksi kiusaatte viatonta? Aivan se oli hyvä kommentti. Tässä vastaus tähän, että on olemassa. Jos on homohintti transu, niin ei pidä julkaista videoita itsestään missään, eikä varsinkaan haukkua muita olettaen, että muut eivät hauku takas. Joo, kuulkaas, mä en ole homo enkä hintti. Mä nyt olet lopettanut aikoissa noiden hormoneiden syömisen. Mä olen ihan heteromies. Nykyään, jos teitä kiinnostaa tietää. Tää on hauska. Tää mua pisti hymyilyttää. Vittu läski ujo autisti saatana. Katsoin videon kokonaan ja tulin siihen tulokseen, että huomio tyttöystä taas jälleen eron jälkeen. Veikkaan, että kyseinen autisti ei ole koskaan ollut naisen kanssa missään tekemisissä. Vitun läski köyhä rotta saatana. Sanotaan tähän näin, että ei ollut todellakaan huomio tyttöilyä. Mulla taas miesten vaatteet päällä oli siinä niin kuin nytkin. Itse asiassa mä kerroin, että mä en välitä teidän vittuiluistanne. Ja mä olen ihan oikeesti käynyt avioeron läpi vuonna 2006. Se on ihan totta. Minun vaimoni nimi oli Tarja. Ja ensinnäkään mä en ole autisti. Mulla on ADHD. Ja ujoutta mulla kyllä on, se on pakko myöntää. Läski. Mä kyllä olen, se on kyllä ihan totta. Ja olen myöskin vähävarainenkin rahallisesti, sekin pitää kyllä paikkansa. Ja mä voin kertoa, että mä olen ollut monia mimmien kanssa tekemisissä. Tässä on viimeinen. Tämä Molli, minkä mä kohtasin reilu 2 viikkoa takaisin Ruotsilaivalla. Asuu Tukholmassa, tanssittiin koko vitu yö ja suudeltiin ihan vitusti ja vaihdettiin osoitteita ja sähköposteja ja kaikkea ollaan koko ajan aktiivisesti tekemisissä ja menen sitä moikkaamaan joululomalla, kun tuolta opistosta on semmoinenkin loma joulua ennen ja sen jälkeen. Että siitä vaan sulle, että kyllä mä olen paljonkin tekemisissä. Älkää vittu kutsuko mua Sammakoksi. Tee muutaman kuukauden päästä akkontti nimellä Sammakko. No enpäs tee. Tää vihreä sammakko pysyy. Ruma sammakko D. Joo, totta kai. Olenhan minä ruma sammakko kyllä. Joku oli vastannut tähän, että tuolla asenteella elämäsi tulee olemaan aika vaikeaa tässä yhteiskunnassa. Voit kuitenkin toki löytää samanmielisiä ihmisiä enemmän tuolta Itäblogin puolelta. Ihan totta, jos oli vastannut sillä, ketä oli pistänyt, jos on homohintti, transu ja kaikkea olemassa. Sillä, että mä olen olemassa. Sillä mä en voi mitään ja premium kola, se on mun mielestä ihan hyvä. Muistan tämän sekoiluvideon vaan, mitä tämän taustoja on, anteeksi änkytykseni. Joo, sekoiluvideo on joskus tehty, myönnetään häpeen niitä. Nyt myymit joku lähettää tuolla jotain eeppistä, saa lähettää lahjoituksia. Ilmeeni kun on pari juttua, jotka tuo heti langan alussa mainitsin. Nyt soi puhelin. Jatketaan. Ja älkää nyt menkö huutelemaan kommentteihin, että saadaan viidettä pidemmäksi aikaa. Jonkinlainen käänteispsykologinen, epätoivoinen kiusaamisen yritys. Kuvassa aiheeseen liittyvä hahmo pitää melkein hattua nostaa sinnikkyydelle ja rohkeudelle. Joo. Kiusakkaa vaan, jos teitä huvittaa, jos te siitä saatte paremman mieleen. Eihän siinä mitään, mutta mä vaan bangaan teet. Mä uskon, että Niilo on minkään paarireissun jälkeen hakattu. Joo.
tässähän nämä sitten olikin. Juu. On se niin kauhean kiva, kun te rakkaat ylilaudaporukat ja kaikki jonget niin hirveästi mua rakastatte. Niin kauheasti te mua rakastatte ja tykkäätte musta. Voi vitsi, mun tulee ihan tippa linssiä siitä, kun te tykkäätte musta noin helvetisti. Te tykkäätte vaan ihan väärällä tavalla, että teillä on jotenkin paha olo. Te haluaisitte enemmänkin puhuu mun kanssa. Ei, kyllä mä sanon teidän hommille ihan, että 5/5. Näin. Ei tässä muuta kuin kork.